Ei muuta kuin sitä odotellessa. Making of tykkikisat. Sä et voi kääntyä. Sä et voi luovuttaa. Mikään ei tuu ilmaiseksi. Sen kieltävät saa mut vihaseks, koska siihen tyydyin joskus itse. Ja se oli mulle viimeinen piste, kun havahduin siihen, et mun toila ei lutsaato olla viimeinen liike. Aivot tehtiin mennä tukko, hermos on koko vartalo lukko. Suu tukko, maan alle ja lopullisesti portit lukko. Oon päättänyt ettei mikä saa enää mua taipuu siltaa. Perustukset vahvat ja varsin rautaa, en ota turpaan ees taifunilta. Mentaalitaso rauniosta jättimäiseksi soturiksi, jolla on vauhti kova. Tautista homma mun kun muusta on puhe, on kyse nautinnosta. Kirjoitan tarinani omilla käsilläni, kun kävelet jäljissäni. Nähdä mihin johtaa räpinäni. Murtumaton, satoja arpia, taottu vahvimmista teräksistä. Oon murtumaton, rautaset hartiat, karaistu kaikista kestävimmät. Aamu ja lähetys pikkuhiljaa alkamassa ja täällä ajolistoja tehdään. Kerropas vähän, että miten tää päivä etenee. No tässä ensinnäkin me eilen kyseltiin lähetyksen kadonnutta punaista lankaa, niin nyt me löydettiin se punainen lanka ja nyt sitten lanka ohjaa meidät läpi. Tuolta lähdetään 9.50 studiolla ja kello 10 alkaa kilpailut naiset 20 ja 10.30 naiset siihen perään starttaa ja 11.24 tasaan. Tarkka aika oliko 24 ja 30 se miehet 20 liikkeelle, 12.02 miehet ladulle ja sieltä sitten odotellaan miehiä ja urheilijoita maaliin ja tuolla on kysymysmerkki vielä kellon osa-ajalla, mutta studio ja bye ja hyvää yötä ja kiitos ja näkemiin Olos ja Tykkikisat 2015 odottaa siellä, mutta tällä punaisella langalla mennään. Oon murtumaton, rautaset hartiat, karaistu kaikista kestävimmät. Naama ku patsas, et saa sitä järkyä. Posliinit särkyy, mut mun meno ei koskaan pääty. Meininki on liian vakuuttavaa, moni tää sykkeen jälkeen arkus makaa. Mä teen 100 lasis 100 asiaa sama aika, eikä oo aiko mustakaan jarru painaa. Järjen käytön vastaasta, oli kuka vaan vastaassa. Mikä ei oo liian raskasta, se kaikki saa vaan kasvaamaan. Puu mitä puut, se ei vaikuta muhun, en välitä paskaakaan. Niin happo kaisniemis keitetty, että on mieleltäni vahva ja murtumaton. Satoja arpia, taottu vahvimmista teräksistä. Oon murtumaton, rautaset hartiat, karaistu kaikista kestävimmät. Oon murtumaton. Oon murtumaton. Oon murtumaton. Nyt on punainen lanka solmus. Jatket 2 minuuttia. Kokoajaanko se saatana kuvaa? Saako televisiossa sanoa perse? Just sanoin. Sanoin.